tanssii niin kuin tanssii. Aivan hienoa, kyllä olette oppineet nämä jutut ja olen kuullut, että olette niin kuin viimeisen päälle hyviä tanssitonttuja. Ja hyvin meni. Hienosti meni. Totta taputamme vielä pikkusen itsellemmekin tässä. Ja tontuille ja kaikille. Tule sinä sille puolelle. Pikkusen on liukas, että vähän pitää katsoa, että ei aivan kaatumaan lähde ja lankia tässä kohtaa. No mille se nyt tuntuu, kun alkaa olla taas vuosi tällä mallilla, että pitää pitkälle matkalle lähteä? No niin, ensinnäkin hyvää iltaa koko porukalle. Onpa mahtavaa nähdä, että teitä on näin paljon täällä. Ja toisinaan meillä on ollut melkoinen pakkanen ja ynnä muuta, mutta nyt on semmonen viittavaal, että ehkä vähän sataa vettä. Mutta minkäpä met sille? Niin mitä sinä kysytkään, että? Niin, että millepä se nyt tuntuu, kun alkaa tällä mallilla vuosi olla, että taas ollaan reissuun lähdössä? No eihän se ole mikään, kun se kun vaan lähtee. Siitä on tullut jo niin monta vuotta lähettyä ja olenhan minä jonkun kerran tänä vuonna kerinyt lähteä, mutta tulin tänne kotimaisemmin ja lähden taas yhden kerran. Ja kaikki on kutakuinkin valmiina, eikö niin? Ei lähellekään. Ei veikkosten. Että tarkoitan tätä sillä, että niin vielä kerkiää niitä lahjalistoja, toivomuksia siis miettiä, että niin ei, tässä on vielä jouluun sen verran melkein kuukausi aikaa. Niin on, hyvästi on aikaa. Ja mitä sitten arvelet, että jos joskus alkaa jollakin vähän pitkän sorttinen olla se lista, niin kannattaisiko silloin vähän miettiä jotakin muutakin kuin niitä materiaalisia lahjoja? No, sinähän kyllä muoriseni tiedät, että se on semmonen juttu, että se kiltteys ja kaverin huomioon ottaminen, se on kaikista tärkeintä. Ja jos tulee niitä hölmöyksiä, niin sitten hölmöilee hallitusti ja kinastelee kiltisti. No miten se tämä keli, niin miten meillä porot jaksaa nyt tällä kelillä lähteä liikenteeseen, että kun on vähän tämmöinen vesisateinen keli, niin päästäänkö sitä? No, saa nähdä, mutta minulla on monenlaisia poroja. Minä olen toisina ratsastanut kamelilla ja Islannissa olen Islannin hevosella mennyt ja kävin siellä Floridassa, niin siellä ajoin sillä vesikelekalla, skootterilla. Kyllä minä aina jollakin pääsen jonnekin. Niin, ettei huolissaan tarvi olla ollenkaan, että kelit on mitä on ja joulu tulee sitten, kun on se aika. No se on juuri näin, mutta meillä on vasta vielä marraskuu, mutta oottakahan aikuiset ja lapset kanssa, niin tässä on vielä aikaa. Mutta se pitää muistaa, että pitää olla kilttinä myös muullakin kuin pari viikkoa ennen jouluaattoa. Kannattaa olla niin kuin ympäri vuoden. Siellä tuli naurahus, niin varmaan Kari siellä niin kuin naurahti, että muistaa tuon. Hyvä. Oisko meillä nyt jollakin vielä jotakin oikein tärkeää kysyttävää? Ei, ne kysymykset tuli tuossa äsken. Minä sitten kysyn kahden kesken, että saadaan vastaukset niihin. Ja sehän ei nyt haittaa, että jos ei vielä ole tosin kirjoittanut, kun kerkiää varsin hyvin. Näinhän me tämä ajateltiin. No näinhän me ajattelimme, tai siis näinhän se on, että tontut hakee kyllä ne sitten sen toivomuslistaa sieltä salaisesta paikasta. Aikuiset osaa laittaa ne sinne. Että ei huolta, kyllä tätä lahjoja tulee. Mutta se muistakaa olla kiltisti ja hölmöillä hallitusti. Silloin menee mukavasti. No semmoinen kysymys nyt ihan yleisen järjestyksen kannalta vielä, että mihinkä suuntaan sitä ollaan nyt niin lähtemässä? No maailmassa on suuntia aika monenlaisia, mutta niin minulla on tuommoinen Paavo poliisi on minulle kaverina ja määrää tämän suunnan ja se on arvellut, että mennään tuon sillan yli. Lähden tuon poliisiauton perässä ja te jäätte tänne ja tontut minua vähän saattelee, niin minähän menen tuolta sitten omille reiteille. Mutta Paavo poliisi nyt ohjailee tuonne sillan toiselle puolelle. Joo, ja se on sitten erittäin tärkeää, ettei tästä kukaan lapsi lähde laukkomaan reen perässä tuonne tielle, että se on tosi vaarallista, jos sitä tormaillaan tielle, miten sattuu. Että jäämä vain tähän sitten
tai jäätä oottelemaan ihan rauhassa, niin? Juuripa näin, just näin. Ja muutenkin, että tielle ryntääminen ja sitten olen kuullut semmosia juttuja, että ollaan joskus mönkien kyytillä tai rattiskalla ollaan mönkien perässä tai kelkan perässä ilman kypärää, niin kannattaa laittaa kypärä päähän ja aina ja ne heijastimet pitää myös muistaa. No niin, ja kylläpä se tietä alkaa pikkuhiljaa sillä mallilla olla, että tästä kohta lähettäisiin liikenteeseen, niin tuonne päin sitä varmaan sitten lähetään ja katsotaan, että kuinka se reki luistaa. Olisiko vielä jotakin semmoista viime hetken neuvoa tai vinkkiä, että mitä sitä tässä joulualusajan kannattaisi tehdä? Se on semmonen, että antakaa rakkautta ja lämmintä läheisyyttä toisillenne ja turhat riiat pois. No niin, ja näihin sanoihin sitä lähdetään sitten liikenteeseen. Että oikein hyvää jouluottelua kaikille.